Mä oon erikoistekijä Jussi Kontio ja mä oon täällä esittelemässä näitä steampunk-tyylisiä sisustusesineitä ja käyttöesineitä. Mitä tarkoittaa steampunk? Steampunk se on tämmönen niinku tyylisuunta, vähän niinku kyberpunk tai joku tämmönen vastaava, että vanhaa puuta ja messinkiä, niin siinä ollaan oikealla jäljellä jo. No tää kierrätyshomma nyt on niinku kiinnostanut, tai mä oon nähnyt noissa vanhoissa jutuissa, mitä on tullut vastaan, niin että hei, nämä on tosi hienoa juttu, että mä haluan käyttää näitä jotenkin. Ja sit mä rupesin vaan tekemään, ja sit mä huomasin, että tästähän on kokonainen niinku tyylisuunta tämän tyylisistä jutuista, että sit se siinä niinku avautui, että teenpähän tämmöistä sitten. Onko puu sulle jotenkin tärkeä elementti? No onhan se tärkeä. Kyllähän se on varmasti niinku rakkain elementti kuitenkin. Mutta kyllä noin kaikki muutkin niinku hyvälaatuiset raudat ja muut tämmöiset niin kiehtoo, että kiva niitä on yhdistellä. Joo, lähinnä mä teen niinku tilaustöitä, että mä toimin kirvesmiehenä niin kuin pääsääntöisesti, että tämmöinen niin kuin talon rakentaminen on niin kuin se leipäpuu mulle, ja sitten mä teen tämmöisiä erikoisuuksia niin kuin, vähän niin kuin harrastepohjalta, mutta niin kuin tilaustyöpohjalta sitten lähinnä. Mut mä teen niin kuin käyttöesineitä ja sitten mä teen yleensä niin kuin tarpeen mukaan. Että mitä tarvii, niin sitten katsotaan, että mitä on käsillä tai mitä voi saada, ja sitten sen pohjalta niin se homma yleensä lähtee.